Kaikki on vielä rauhallista ja Park ottaa tuon aikatarkastuskortin. Ja näin sitten lähdetään kohtalokkaalle EK:lle. Ensimmäisenä tapahtumapaikalle tuli Harri Rovanperä. Oi, no pakkohan sun on. Ei, ota. Oi, nyt on sattunut. Enemies call. Marco, stop the state. We need an ambulance. Ambulance, quickly. Marco, for East, stop the state. We need an ambulance. Martin went off. Marco, for East, could you hear me? So, copied. Doing it. We're doing it. What's the problem? Marco went off and Michael need an ambulance. And very bad accident. We need ambulance and everything, please. Doing it. We're doing it. Takaa tullut François Duval ei osaa jarruttaa hyvissä ajoin ja on törmätä tuohon Rovanperän Mitsuun. Okei, Tilanne näyttää todella pahalta ja niin kuin näitte, niin todella huolestuneena Marko Märttiin juoksee tuolla auton ympärillä. Ja Rovanperäkin on melko vihaisen näköinen Duvalille tuosta tempusta, mutta Duval ei varmaan tuota tilannetta yhtäkkiä äkännyt. Yleisö siinä näytti, että jarruta, mutta tuo tilanne tuli todella nopeasti. Ja siinä taustalla Marko Märttiin. Hän on todella huolestuneen näköinen. Tämä on karmea tilanne edellisen kerran huipputasolla. Kuolemaan johtanut onnettomuus tapahtui 20 vuotta sitten, jolloin Henri Toivonen menehtyi. Sinä ja Harri osuitte ensimmäisenä.